sitten meiltä kysyttiin muista intohimon kohteista kuin sisustamisesta. Ja mulla, en tiedä, on jo jonkin verran totta kai blogin kauttakin tullut ilmi se, että tanssi on ollut semmoinen intohimon kohde ja mä oon paljon tanssinut elämän aikana. Tällä hetkellä mä en tanssi missään vakituisessa ryhmässä, mutta ollaan paljon niin kuin tanssittu ja kisailtu ja se on semmoinen, että varmaan sekä sisustamisessa että tanssissa voi olla jotain samaa se, että se on itseilmaisua jossain määrin luovaa. Niin. Se on ollut semmoinen niin kuin intohimo. Se on varmasti tosi hyvä vastapaino, mutta toisaalta sitten myös samankaltainen niin kuin tuohon suhteessa. Joo. No ei nyt ole hetkeen ehkä ollut mitään niin kuin liikunnallista intohimoa, näkyykö se päälle päin, mutta ehkä mä sanoisin, että mun intohimo varmaan on ruoka, siis on kyllä foodie, niin kuin henkeen ja veren, että varmaan silloin alussa, kun mä mietin sisustusblogin perustamista, mulla oli kyllä muitakin aiheita tapetilla, se oli muuten jännä, että se ei ollut itsestään selvästi sisustus, että oli niin kuin muitakin, ja ruoka oli yksi, mutta, ja mä oon edelleen yhtä ruuasta kiinnostunut, mutta en mä kyllä silti näkisi itteni ruokablokkaajana, ja tavallaan mä oon just semmoinen, että sit kun se ruoka on valmis, mä haluan syödä sen enkä kuvata, että se on niin kuin, eikä siinä menee ne, mutta niin kuin hyvä ravintola illallinen, vaikka se tekee mut kyllä tosi onnelliseksi. Ja kyllä mä seuraan paljon, että mitä uusia ravintoloita Helsingissä avataan ja muuta. Tietysti matkustus myös. Nyt se on vähän että matkustaminen on myös selkeästi varmaan sunkin. Joo, kyllä. Ehdottomasti just tuossa purkasin arkistoin vanhoja kuvia. Tuli kyllä matkakuumeet. Pitäisi taas päästä jonnekin, niin ne on ehkä ne. Sitten. Et kyllä mäkin koen, että just rakastan matkustaa, mutta ehkä niin kun se ei mä mielestä ihan intohimon tasolle, että mä uskon, että jos se olisi mun intohimo, niin mä en käyttäisi niin paljon rahaa vaikka sisustamiseen, että kyllä mä uskon, että näillä aika kivat reissut saisi tehtyä näillä sisustukseen käytetyillä euroilla. Älä muuta sano, taas ollaan ihan samalla ajatuksella, koska tavallaan, että voiko sitä sanoa intohimoksi, kun se ei ole siellä niinku ihan kärjessä, että se on niinku rakas asia. Ja taas niin paljon mä en halua panostaa kotiin, että mä en voisi koskaan matkustaa, mutta jos pitää tehdä valintoja akuutisti, että hankinko kotiin jonkun jutun tai pystynkö remontoimaan jonkun asian, niin se on itsestään selvästi koti edellä. Ja sitten katsotaan, että riittääkö ne pennoset Tallinnaan vai ei mihinkään. Ja niinku, että kyllä se vaan ehkä se on, siitä ehkä huomaa semmoisen todellisen koti-ihmisen, että se koti tulee aina ensin. Ja kyllä mäkin olen miettinyt just ihan samaa, että ei vitsi, että jos nyt luopuisi tästä, niin nyt sitten toisti, että se puolen vuoden reissu voisi vetästä jossain. Ja en ole luopumassa. Mä tykkään myös matkustaa, mutta ehkä siinä on nimenomaan se, että sä käyt lepäämässä, nauttimassa, lataamassa akkuja, ehkä tutustumassa paikalliseen kulttuuriin jollain tasolla, mutta et mulla ei ole semmoista niinku intohimosta, haluan nähdä kaikki kolkat, niinpä. nähdä hypätä laskuvarjolla siellä tuolla benchillä ja niinku, mikä on todella upeeta. Mutta se ei ole se oma juttu. Joo, ihan sama juttu, että riittää, että pääsee silloin tällöin näkee kivoja paikkoja, mutta mitenkään niin extreme puolelle tai semmoiseen niin monen kuukausien niin reissailuun ei ehkä itsestäkään ole, eikä varsinkaan sillä kustannuksella, että se olisi sitten pois siitä, että kyllä se on jotenkin niin kuin se koti siinä mielessä tulee ykkösenä ja siihen haluaa panostaa. Onkohan se puhtaasti laskennallisesti sitä, että siellä viettää vaan niin paljon enemmän aikaa. Ja se on itselle niin kuin, paitsi fyysinen tila, niin myös jonkunlainen mielentila. Että se on tavallaan koko maailmassa se paikka, mihin, niin kuin, missä on tärkeimmät ihmiset ja niin kuin, missä aina saa olla oma itsensä jotenkin. Että sen vaan täytyy olla kunnossa, jotta voi hyvin. Että sitten se, niin kuin, jos ajatellaan jotain tarvehierarkiaa, niin se on varmaan mulla siellä korkeammalla. Ja sitten vasta tulee ne reissut sun muut. Joo, ja just niin kuin mun mielestä oli kiva postaussarja, minkä sä just aloitit se arjen... Mikä se Harmonia. Arjen harmonia. Joo, ja tavallaan just siitä, että itsekin on yrittänyt jotenkin tietoisesti niin kuin tehdä siitä arjesta niin kuin mukavaa, koska se on kuitenkin se, mitä me eletään suurimman osan ajasta. Että sitten tavallaan se matkalla käyminen on se kiva pieni ekstra. Että sitten se arki pitää olla semmoista niin kuin nautinnollista ja omien arvojen mukaista ja semmoista hyvää, että siitä se elämänlaatu niin pääsääntöisesti koostuu kuitenkin. Toi on mulle myös sellainen oivallus, joka ehkä viime kuukausina korostunut ja varmaan jos lapsen saamisen myötä, niin kuin mä siihen postaukseen kirjoitin, että kotitöitä on enemmän, mutta siihen käytettävissä aikaa entistä vähemmän, niin on tavallaan pakko ruveta hakemaan niitä ratkaisuja, että miten ne asiat niin kuin hoitaa mahdollisimman hyvin. Ja tavallaan just niin kuin sanoit, ne arki vie niin suuren osan, että sen on vaan jotenkin pakko toimia ja tavallaan niin kuin
Mä olin iloinen, että mä aloitin sen postaussarjan ja siihen tuli heti hyviä kommentteja. Varmasti jatkossakin saan niin kuin puolin ja toisin lukijoilta myös tosi hyviä vinkkejä. Siihen haetaan yhdessä niin kuin malleja tietysti, mikä toimii toiselle ja välttämättä toimii toiselle, mutta on kiva kuulla erilaisista malleista ja tavallaan niin kuin ehkä mikä nopeasti niin kuin silmäiltynä voi sitten mustakin tulla semmoinen niin kuin mielikuva, että aina silloin vaan niin kuin kaikki järjestyksessä, että se on niin pedanttia, että ei ole mitään niin kuin sotkuja ja muuta, mutta oikeasti mä pyrin ratkaisemaan tommoset arkiset ongelmat just sen takia, että se tavallaan niin kuin se loppuaika olisi mahdollisimman rento, eli mä en ole niin kuin ollenkaan mikään suorittajatyyppi yleisesti ottaen, että mä todella voin niin kuin rakastan vaan olla, mutta jotta mä saan sitä aikaa vaan olla, niin sit mun pitää jotenkin löytää miten mahdollisimman tehokkaasti mä saan ne niin kuin pakolliset hommat hoidettua sieltä eka-alta pois. Joo, ja itsekin pääsin just kokeilemaan siivouspalvelua tuossa ekaa kertaa, ja kyllähän mullakin siivouspalvelusta on ollut vähän semmoinen, se on just kans tää vähän semmoinen elitistinen semmoinen, että kuka nyt maksaa siivoamisesta ja tällä tavalla, niin kyllä mä yritän sitä ajattelutapaa muuttaa ja tavallaan sitä kautta sit just tuoda sitä omaa mielenrauhaa siihen arkeen, että sit kun on tavarat järjestyksessä ja kotisiisti, niin kyllähän se rentoutuminen on paljon kivempaa. Toki tämä on taas sellainen asia, että tämä ei ole kaikille merkityksellinen. Itselle kun se on ja kun sen tunnistaa ja hyväksyy, niin kannattaa sitten sen mukaan toimia. Joo, ei kun juuri näin. Just sen takia, kun ollaan erilaisia, mutta tavallaan ikään kuin sen tunnistaa ja hyväksyy, niin sitten on helpompi lähestyä sitä asiaa ja hakea siihen ratkaisuja. Että onko se sitten kenties nipistää jostain muusta kuluttamisesta siihen palveluun tai karsia tavaraa, jolloin siivoaminen helpompaa, mitä vaan. Mutta tavallaan me niinku asian ääreen kannattaa pysähtyä, että meilläkään nyt tippunut taivaasta, mutta me ollaan oikeasti niinku puitu näitä, että hei, että miten me saadaan tämä asia, ja se liittyy myös jo paljon tuohon asunnon etsimiseen ja siihen, että meillä on esimerkiksi nyt maltillinen määrä neliöitä, mikä on pistänyt niin kuin karsimaan tavaraa ja toisaalta siivoaminen on nopeampaa ja tavallaan niin kuin kaikki liittyy kaikkeen, niin sitten käydä omalla kohdallaan ne semmoisen niin kuin hyvän elämän avaimet läpi, niin löytyy se oma tapa elää. Niin. Niinpä. Sitten kysyttiin, että kuka saisi sisustaa kotisi, jos et itse saisi sitä tehdä? Mä luulen, että mulla olisi semmoinen muutaman henkilön dream team, että sä kuuluisit siihen. Eikä? Sitten Sharon the City, terveisiä vaan. Ja sitten Mia Sofia tuolta, hän piti ennen blogia, mutta nykyään vain Instagramin puolella, niin meillä on aika tosi identtinen maku, niin Mia mä ottaisin ehdottomasti mukaan. Joo, mä luulen, että te voisitte olla ainakin semmoinen hyvä kolmikko, että mä ottaisin teihin varmaan enemmän kuin itteeni. Niin Tosi ihana, kiitos tästä. Siis mulla on kanssa niin suosikkiblokkaajia just niin kuin sinä ja Sharon the City ja sitten tuolta ulkomailta toi Stylissimo ja sitten toi mikäs tää on, House of Feedia, joka on ruotsalainen, vähän värikkäämpi ja runsaampi. Ja joku tämmönen näiden synergia varmaan olisi kans ideaali, mutta sit mä keksin yhden nimen, mitä mä rupesin miettimään, niin on toi muotisuunnittelija Malene Birker. Joo, ihana. Ja hänen tyyli on musta tosi makea, koska se on tosi moderni, tyylikäs, niin kuin viimeisen päälle jollain tavalla, kuitenkin rento ja bohemi. Ja ehkä astetta liian mun makuun, mutta siinä on jotain semmoista, mitä mä tykkään heidän tuotteistaan ja heidän niin vaatetyylistä ja sisustuspientavaroista. Kyllä. Ja hän voisi olla myös semmoinen niin aika jännä tavallaan semmoinen henkilö ottaa. Hyvä huomio. Fanitan myös tosi suuresti omaan makuun ehkä niin kuin aavistuksen jopa liian bohemi, mutta silti tykkään ihan täysillä, että hänkin voisi päästä neljänneksi siihen. Ja tietysti voisi mainita vaikka Kelly Hoppe, niin kyllähän niin kuin, hänellä on ihan hirveän niin kuin ihana neutraalien värien käyttö, mitä taas ei Suomessa ehkä tavata sillä tavalla ollenkaan, mutta sitten hänenkin tyyli yksinään, niin on ehkä jo hieman liian runsas ja ylellinen mun makuun, mutta tavallaan ehkä se onkin kiva huomata, että tavallaan se on sitten loppujen lopuksi yhdistelmä eri näkökulmia. Että tavallaan näkemys tulevista sisustustrendeistä ja mikä on oma suhtautuminen sisustustrendeihin. Eli meistä kumpikaan ei varmaan ole niin trendien seuraajia. Eli että kun oma tyyli jossain määrin on löytynyt semmoinen klassinen ja näin, niin ei aina tarvitse poimia sitä just tämän vuoden tehosteväriä sieltä esiin omasta kodista. Niin kuin säkin sanoit, että seuraat trendejä ja ajankohtaisia asioita, ja mäkin varmaan aika paljon on kartalla niistä, ja oman työn puolesta tietysti pitääkin olla ja saa olla, mutta niin se, että miten näkyy omassa kodissa, niin ei aina näy. Et lähinnä ehkä sitten just
mitä on pistänyt merkille, on tämä niin kuin sävyjen tietty lämpeneminen, että semmoista kylmät harmaat ehkä jäänyt pois, tullut enemmän tämmöistä, niin kuin vaikka tässä takaseinässä tämä Tikkurilan ajopuu, niin tämmöistä lämmintä ruskean harmaata sävyä ja niin kuin siinä mielessä ehkä jotain viitteitä voi olla. Toki tämäkin on aika klassinen sävy, että mikä sitten on trendiä ja mikä ei, mutta jonkin verran toki sit mulla on jotain tavaroita, niin kuin vaikka just messinki, joka on ajankohtainen tällä hetkellä, marmori, no se on klassinen myöskin, mutta myös ajankohtainen. Sitten puutorin roosan sävyjä joskus tuon keväällä niin kuin, sisustukseen jonkin verran mukana ja näin mutta yleisesti ottaen niin en ehkä. Niin. Joo, ja se on just jännä, trendit nimenomaan kuuluu siihen osastoon, mitä paljon itse seuraa sisustuslehdistä ja tietyistä blogeista. Esimerkiksi Valkoinen Harma ja kirjoittaa sisustusuutisia. On kiva ehdottomasti pysyä kartalla siitä, että mitä tapahtuu, mitä uutuuksia tulee, minkä värisiä mallistot on. Ja niin kuin koen sen tosi tärkeäksi ja mielekkääksi tietää ne asiat, mutta tosi harvan kyllä niin kuin tulkitsee omaan kotiin. Että jos nyt mietitään, että mitä asioita tällä hetkellä on pinnalla, niin viherkasvit ja tietysti niin kuin just noin puuteriset sävyt, oli pitkään pyöreät muodot, toisaalta aika geometriset muodot, vaalea puu, just nämä. Niin näitä kun miettii ja luettelee, niin sitten mä totean, että meillä ei ole yhtäkään noista omassa kodissa. Eli ne on tavallaan niin kuin musta tosi kivoja juttuja ja mä pidän niistä kyllä, mutta tavallaan omaan kotiin mä en niitä tosi harvat trendit osaa ottaa. Mutta se on tavallaan, mä oon hirveän sinut sen kanssa, että sit mä ihailen niitä tyylejä muilla, että mun ei tarvi niitä ottaa omaan kotiin ja tavallaan mitä puhuttiin, niin se on myös hirveän vapauttavaa, että ei tarvitse niin kuin ikään kuin juosta niiden, että hei, mikäs nyt olikaan se viimeisin juttu, juosta kaiken perässä, vaan kun sä oot kerran löytänyt sen oman tyylin, niin sä pystyt sitten paremmin pysyyn siinä tai tekee jotain ihan pieniä muutoksia, mutta ei tarvitse niin kuin seinään maalata joka toinen kuukausi uudestaan tai muuta. Niin. Joo, ja just niin kuin vaikka tämä messinki tai mitä mullakin oli aikanaan pari, mulla on vähän messinkiä, niin just näissä pientavaroissa nimenomaan, että just ne isot linjat on sen oman tyylin mukaisia ja sitten jotain pientä maustetta voi ottaa sinne, mutta ei lähde niin koko tyyliin muuttamaan. Toki nyt niin esimerkiksi vaikka Benny O'Warren matot on ollut hirveän ajankohtaisia ja voin sanoa itsekin semmoisen omistaneena, että siinä lähdin trendiin mukaan ehkä jopa, en tiedä voiko sanoa luomaan, koska mullakin oli ensimmäisten joukossa silloin se matto ja tavallaan se kantautui ja näinhän ne syntyy. Että sitten yhtäkkiä on useammalla ja sitten tulee vähän eri versio siitä ja on Elloksen tangermattoja ja niin kuin näin, että näissäkin niin jossain määrin toki. Kyllä, ehdottomasti jossain määrin samaa mieltä. Toi matto ehdottomasti sen koin omakseni ja koin edelleenkin, vaikka sitten omastani luovuinkin ja totesin, että yksivärinen on ehkä mun sielun maisemaan parempi. Niistä mä tykkään edelleen ihan hirveästi, ne on tosi nättejä monissa kodissa ja marmorit on just tietysti semmoinen, että onko se trendi vai klassikko, mutta tavallaan on se trendi myöskin, niin se tuntuu hirveän omalta ja on niitä totta kai, että niin kuin sanoin, ettei laisinkaan, mutta tavallaan semmoiset ihan viimeisimmät pinnalla olevat, jos sä meet johonkin ulkomaisille messuille tai muuta, niin semmoisia hirveän vähän on. Ja mä tiedän oikeastaan, trendeistä puhuminen on mun mielestä vähän jotenkin edes semmoista niin kuin, mä en osaa sanoa, mä en aina saa ihan otetta siitä, miten siihen pitäisi suhtautua, että varmaan jos jossain Tukholman Formex-messuilla tai muu, niin siellä on niinku ihan omat skandinaaviset trendit ja sitten kun itse kävi Pariisin sisustusmessuilla Palmuirin vieraana, niin sitten taas oli niinku jännä huomata, kun joku kysyi, että no mitä trendejä siellä oli, eihän siellä niinku tavallaan ollut trendejä, kun ne oli niinku niin klassisia ympäri maailmaa, että siellä oli koko niinku läpileikkaus niinku koko Euroopan sisustustyyleihin, niin siitä ei niinku kukaan media voinut niinku poimia, että onko siellä yksi niinku erilainen metallin sävy pinnalla, tai että nämäkin on aina vähän tulkinnanalaisia, että mikä niin. Ja varsinkin niin tietysti sitten ehkä Suomessa ja Skandinaaviassa näkyy niinku tietyllä lailla tietyt trendit, mutta sitten heti kun mennään muualle, niin mä en tiedä, onko siellä sitten ihan samalla lailla. Niin omat, tai sitten ylipäätään ehkä trendeillä vähän pienempi painoarvo kuin mä koen, että Skandinaaviassa. Niin voi muuten olla just noin. Joo. Sitten meiltä kysyttiin vielä sisustusvinkkejä. Ja jos mä vaikka aloitan, mulla oli tässä muutamia, mitä mä olin ehkä miettinyt niin kuin valmiiksi tähän, niin ensinnäkin niin varmaan on toi tavaran määrä. Eli siitä on hyvä lähteä liikkeelle, että sitä tavaraa karsii jonkin verran. Tai joillakin tietysti aika paljonkin, mutta se tuo sitä tilan tuntuu selkeyttä. Niin siellä pääsee esille kaikki tavarat ihan eri tavalla. Että ihan reilusti vaan karsii sitä tavaraa.
Sitten mikä on yksi, niin on tavallaan se, että selkeyttää värejä ja muotoja, että ei ole hirveän montaa eri väriä, niillä saa jo tosi paljon ilmettä aikaan ja eri muotoja ja näin, että pysyy jossain tietyissä, vaikka että puunsävyjä ei ole samassa tilassa kuin 2 esimerkiksi, tai jos lattiassa on 1, niin kalusteissa toinen, mutta ei enää sitten 3. Ja toki on mielenkiintoista aina tuo jonkin verran sitten kontrastejakin sisustukseen, että siellä on sekoitus vanhaa, uutta, kallista, edullisempaa, pehmeää, kovaa pintaa, ja se tekee aina mielenkiintoa siihen sisustukseen. Ja sitten ehkä niin kuin yleisellä tasolla vinkkinä on varmaan se, että sisustuksessa ei kannata hirveästi lähteä vertailemaan muiden koteihin ja miettiä, mitä muilla on. Toisilla on jotain, sulla on jotain. Kaikilla meillä on ne elementit, tehdään just siitä omasta kodista semmoinen mieleinen, että ei kannata verrata muihin koskaan, koska se oma juttu on kuitenkin se, että se oma koti on se itselle tärkein paikka, niin sieltä sitten kannattaa miettiä se, että sä voit tykätä jostain ja toinen sitten taas toisesta asiasta. Ja sitten yksi, mitä mä mietin, on varmaan myös se, että panostaa laatuun. Ja siinä mielessä niin kun panostaa laatuun, niin sitten se tuote näyttää hyvältä pitkään. Et ehkä siinä on niin kuin enemmän se näkökulma, että se sisustus näyttää myös kauniilta. Helposti kun on panostettu laatuun, koska ne tuotteet säilyy pidempään hyvän näköisinä. Niin. Et sit jos niin kuin alkaa repsottaa kulmat ja verhoilu menee nyppyseksi tai mitä tahansa käykin, niin totta kai se vaikuttaa siihen sisustuksen kokonaisilmeeseen. Ja sitten se myös mahdollistaa sen niin kuin jossain määrin sen vaihtamisen, että jos sulla on laadukas tuote, sulla on helppo myös se eteenpäin, jos vaikka kyllästyt siihen. Niin, tai näin. Aivan. Ja niin kuin Laura aikaisemmin sanoi, että totta kai sit on sellaisia kohteita, mun mielestä kaikessa ei kannata ostaa sitä kalleinta, niin. Vaan niin kuin niissä tietyissä jutuissa, mitkä sitten on itselle mieluisia. Niin, mä ehkä just lähtisin niin kuin miettimään tavallaan sitä, että onko joku asia, valaisin, tuoli, tekstiili, taulu, mikä ikinä, mitä sä oot aina halunnut tai mikä olisi sulle se sisustuksen juttu, niin siihen tavallaan varaa sen niin kuin taloudellisesti sen tietyn summan ja sitten muissa ehkä neutraaleissa asioissa niin kuin pihistää ja lähtee myöskin rakentamaan sitä sen ympärille. Tavallaan niin kuin mun mielestä semmoinen vielä niin kuin yksittäinen asia jopa voi olla sen lähtökohta ruveta niin kuin purkaan sitä sisustusta ja se on niin kuin silloin se kruunu ja se niin kuin mikä edellä mennään. Ja tavallaan niin kuin, no mun yksi kaikkien aikojen Marko Paanasmaisia vinkkejä on esimerkiksi, jos lähtee remontoimaan tai muuta, niin mun mielestä esimerkiksi lattiaan panostaminen, mä itse koen sen hirmu tärkeäksi, koska tavallaan kaikki näyttää niin kuin helposti kauniimmalta nätillä lattialla. Ja sitten taas, jos lattia ei ole kunnossa, niin sitten se niin kuin syö upeidenkin huonekalujen loistoa. Mieluummin ehkä panostaisin siihen kuin joihinkin muihin pintoihin. Ja myös ehkä semmoinen niin kuin tavallaan tietty suunnitelmallisuus on varmasti hyvä olla spontaanikin, mutta lähtee koko niitä omia ajatuksia, on se sitten Pinterest tai lehtileikkeet tai mikä ikinä, mutta koittaa niin kuin hakea semmoisen kaava ja punaisen langan, että jos sä huomaat, että sen kuvissa, josta sä tykkäät, on koko ajan toistuu vaikka niin kuin valkoinen matto, niin sehän on selvää, että sen ympärille voisi vaikka lähteä hakemaan sitä tavallaan jotenkin, niin kuin, ettei vaan lähde tonne kauppoihin ja joo, tää on kiva ja tääkin, jos yhtäkkiä sulla on niin kuin rekallinen, kivaa tavaraa, jotka ei välttämättä edes käy yksin tai niille ei ole käyttötarkoitusta, että semmoinen niin kuin tietynlainen niin kuin suunnitelmallisuus ja sen niin kuin sisustuksen niin kuin miettiminen etukäteen, niin kun lähtee tekemään, niin ehkä tai se ainakin oma itse auttanut tosi paljon. Pitää sitten myös mainita se, että kannattaa sitten myös aina silloin tällöin turvautua niin kuin ammattiapuun, että suunnittelijan tarkoitus on kuitenkin niin kuin auttaa sitä asiakasta löytämään se oman näköinen koti, ei niinkään tuoda mitään omaa tyyliä sinne, vaan nimenomaan sitten, että se asiakas saisi just rahaa ja aikaa säästämällä sen hyvän mieleisen kodin, että se on niinku se tarkoitus siinä. Kyllä. Ja just tavallaan, että se sitten niinku palvelisi pitkäaikaisesti, että siitä voi olla niinku kyllä suunnittelijasta tosi paljon, niinku, että sit jos lähtee itse rämpimään jonkun yhden version, niin sit sitä voi nopeasti todeta, että se ei ollutkaan se oikea, mutta tavallaan jos haluaa pitkäkestoisen sisustuksen, niin siinä voi kyllä sitten olla tosi paljon apua siitä, että on itse aika kärsivällinen ja miettii huolella tai sitten kääntyy ammattilaisen puoleen. Joo, ja sitten niin kuin varmaan se, että suunnittelijat monesti tietää myös valikoiman, mitä on tarjolla. Että kun itse osaa ehkä sitten jo on löytänyt sen, että osaa kuvailla, mitä haluaa, mutta ei oikein tiedä, mistä sitä saa tai näin, niin siinäkin sitten, tai mikä valmistajan tuote ehkä sopisi meille tai mun kotiin parhaiten. Niin se on tietysti sitten semmoinen, että niin ehkä sitten kaiken niin kuin tämän keskustelun, että miten luodaan ihana sisustus ja muuta, niin on jotenkin myös
huojentavaa tai pakko jotenkin sanoa siitäkin, että tavallaan tuleeko se koti koskaan valmiiksi, se on yksi kysymys ja myös, että onko semmoista asiaa kuin täydellinen koti. Että mä oon itse yrittänyt päästä semmoisesta niin kuin tavallaan kilpajuoksusta eroon, että just kun sä hankit jotain ja sit toi onkin vielä kauniimpi tolla, että niin se on mun mielestä niin kuin semmoinen suunta ehkä nykyään, mihin ollaan menossa ja mä jotenkin omalla kohdalla koitan niin kuin saada sen heti katki, että tavallaan aina voi olla jossain jollain kauniimpi ja jollain hienompi, että tavallaan, että jos sä niin kuin ikuisesti vaan juokset sen täydellisen perässä, niin sä unohdat nauttia siitä kodista ja se ei ole niin kuin mitään muuta kuin sitten semmoinen sisustuksen suorittamista, että tavallaan hyväksyä myös se semmoinen, että ihmiset ne kuitenkin, jotka kotona asuu, että siellä on varmasti jotain vähän vääriä valintoja tai keskeneräisyyttä, mutta kunhan se on niin kuin hyvä paikka olla ja näin, niin se on ehkä se tärkein kodissa. No niin, nyt on keskustelut käyty ja kiitos Laura, kun tulit tänne vieraan. Kiitos tosi paljon kutsusta. Keskustelen sisustuksesta. Ja ensi kerralla meillä olisi tarkoitus saada The City-blogin mukaan tänne keskusteluihin ja kerrotaan vähän enemmän blokkaamisesta ja sen taustoista. Siitä tuli jonkin verran kysymyksiä, niin niitä sitten käsitellään ja päästään toivottavasti vastaamaan kaikkiin niihin kysymyksiin, mitkä teitä askarruttaa.